Kiira, sun rakkain olympiamuisto? Tosi paha kyllä, mutta varmasti mun ensimmäiset olympialaiset Torinossa 2006, niin ehkä sieltä se yleinen henki on se, joka on jäänyt parhaiten mieleen. Ja mä olin niin nuoria untuvikkoja siellä, kaikki nämä Suomen suurimmat sporttitähdet oli paikalla ja ikuisesti muistan, kun Teemu Selänne ja Saku Koivu sanoi mulle moi, niin mun sydän melkein löytyy ja siinä kohtaa, että varmaan se.